sinne se meni. Luulee olevansa kirjailija, eikä osaa omaa kieltänsä käyttää. Katsokaa nyt tätäkin, tässä Margareetassa. Sankari ryntää taistelun pyrskivään kitaan. Onko taistelulla kita? Ja mikä on pyrskivä? Mitä? Tai sama sankari, se kylmeni kauas jylisevään jylhistöön. Mikä se on se semmonen jylhistö? Ja sitten kyyneleet välähtivät hattarien vuoteilta alas. Häh? Eihän tämmöistä voi järjellinen ihminen ymmärtää. Raakuus on siinä vallalla, naurettava töhräys ja raakuus. Ja paksuks piintynynä niin kuin karsta. Eihän kukaan voi liikkua maassa, jota ei tunne. Samoin ei voi raala sivistymättömällä kielellä tehdä kirjallisuutta ennen kuin tuntee kielen lait, sen sanan johdon. Ja tätä tietoa ei saa muuten kuin kielioppia tutkimalla. Se on järkähtämätön tosi. Eikä sitä työtä saa mies pelätä. Sitä suomalaisen miehen työ on kansan nostaminen ylös. Ylös eurooppalaiselle tasolle, pois raakuudesta ja raskaasta aasialaisuudesta. Eikä mies taakkaansa heitä niskoiltaan ennen kuin kylkiluut alkaa katkeilla. Sen taakan kantajana minä olen noussut. Noussut rahvaasta ylös sivistykseen. Ja sen huonon rahvaan minä olen rautaisella itsekurituksella itsestäni tukehduttanut. Ja tässä minä sen taas näen, muka taiteeksi korotettuna vielä. Kaikki se törky, se alhaisuus, josta minä kuitenkin nousin, taakse jätin. Ei, tuhat kertaa, ei! Ne kyykäärmeen sikiöt, jotka minua estivät, jotka nyt minun kansani kielen ja moraalin turmelevat, ne minä murskaan! Murskaan! Go!